Tervetuloa. Täällä on mukavasti väkeä ja on tämmöinen kesäinen ilta. Tämä on Pitkä Reino Rutasen muistolautan paljastustilaisuus ja Vanha Äänekosken kotiseutuyhdistys on tätä järjestänyt yhdessä Koiviston kyläyhdistyksen kanssa. Siellä jossain on itse pääjehu Koivistoltaan siellä. Hämäläisen Matti katselee ympärille. Ja tämä on sellaiseen Vanhan Äänekosken kotiseutuyhdistyksen sellaiseen muistolaatta-sarjan yksi osa. Meillähän on suurmiehiä tässä aika monta ja tällä kertaa ehkä sieltä suuremmasta päästä paikallisia sankareita, joita ei sitten muualla ole. Ja meillä on tänä iltana onni, että meillä on täällä sukulaisia paikalla. Meillä oli eilenkin yksi sukulainen, Ville Rutasen sukulainen paikalla, mutta tänään taitaa olla useampia Pitkän Reinon sukulaisia. Ja ehkä tässä semmoinen paras muistaja näistä on tässä mun vieressäni. Hän oli, Martti Mäkinen. voi sanoa, kaikkien tuttu ja hyvä ystävä. Sanoisin, että varmasti on paljon ihmisiä ollut ja ehkä vieläkin saattaa olla, että he tunsivat oikein hyvin hänet, mutta eivät tienneet sukunimeä. Puhuttiin vaan Pitkä Reino. Rutasen Reinosta harvemmin mainittiin ja minäkin tiedän monia tapauksia, on selvinnyt, että ei ollut asianomaisilla muuta nimeä hänelle tiedossa kuin Pitkä Reino. Ja sillä nimellä hänet nyt sitten on yleensä tunnettu ja tunnetaan vieläkin. Mä toivon, että tämä tilaisuus jättää todellakin mukavan muiston ja pidetään kotiseutuhenkeä yllä kaikin puolin. Minä olen Äänekoskella Viiskulmassa syntynyt ja vaikka minä olin sieltä ollut pois vuodesta 1938 tai 1936, niin minä tai 1937 todella kuitenkin, niin minä tunnen itteni todella äänekoskelaiseksi ja mitä on sanottukin, että mitä ikää tulee enemmän vanhuuteen päin, sitä enemmän ajatukset ja kaipaukset palaa lapsuuteen. Ja voin omakohtaisesti sanoa, että näin todella on. Ja erittäin miellyttävällä tavalla Äänekoski on nyt sen jälkeen, vallankin kun olen yksi ollut jo pitkään, niin Äänekoski on tullut uudelleen niin kuin sellaiseksi hyväksi paikaksi ja siellä löytyy hyviä ystäviä, joskaan ikätovereita ja vanhoja tuttuja ei siellä juuri enää ole. Mutta jos nyt niin kuin juhlavasti sanotaan, niin julistan nyt sitten, että tämä muistomitali tai muistolaatta paljastetaan ja ollaan ylpeitä, että Reino on tehnyt Koiviston kylää tutuksi, eikä ainakaan kovin huonolla tavalla, koska häntä yleensä tunnutaan lämmöllä muistavan. Kiitoksia. Tämä on niin sanottu vetonumero. Otetaan ensin tällä pihistäen, mitä sieltä tuleekaan. Tässä vaiheessa fanfaarit yleensä soi. Näissä tilaisuuksissa tässä ei toistaiseksi ole. Ja nyt jos laatta pysyy siellä ylhäällä, niin silloin se vapautuu. Ja laatassa lukee Reino Rutanen. Pitkä Reino Rutanen 1900-1964 asui lapsuus- ja nuoruusvuotensa Koiviston kylän Nätkilässä ja Juosulassa. Hänen pituutensa oli 237 senttimetriä. Patsaan pystytti Koiviston kyläläinen Aarni Kautto 2001. Yksi kysymys on vielä Mäkisen Martille, että missä Reino Rutanen syntyi? Syntyi tuossa kiven takana, siellä oli sauna. Siellä saunamekissä, siellä on Reinon syntymäpaikka. Sitä en osaa sanoa kuinka kauan siitä on, kun se sauna on poistettu, mutta kuitenkin niin se on se paikka, mitä minulle on kerrottu hänen syntymäpaikakseen. Siellä on pihlajia ja muita, niin niillä paikalla suurin piirtein tuon kiven tuolla puolella. Tässä vähän etuosa ja puolen välin maissa. Sitten voin kertoa pari semmoista yhteensattumaa minun ja Reinon elämän varrella, kun mä kattelin hänen historiikkia, niin hän on syntynyt ei vuodelleen samana päivänä, mutta muuten kuukauden samana päivänä kuin minun
2 vuotta vanhempi veli. Hänellä sattuu olemaan sama syntymäpäivä kuukaudessa, kun oli Reinonkin syntymäpäivä. Ja toinen yhtenäisyys on sitten Reinon kuolinpäivä, minun vaimon kuolinpäivä. Ne ovat myöskin samat. 12.12. Että mistä lienee sitten. Ja siellä on vielä joku 30, minä en muista, tämmöinen päivämäärä, joka liippaa yhteen. En tiedä mistä johtuu, mutta voi olla, että sillä on joku merkityksensä silläkin.